No niin, morjesta teille kaikille seuruntoisen puolella. Mun nimi on Taiksppa ja tänään mulla olisi teille vähän, pariakin erilaista asiaa. Ihan ensimmäiseksi mä voisin aloittaa sillä, että mä kävin parturissa. Kyllä, tän hiukset soittaa sinne sun tänne vähän vielä, mutta kävin parturissa, nyt on uusi luukki, kesäluukki päällä tai jotain. Ja silleen, ja ajattelin nyt kertoa teille, että te saatte miettiä mitä tätä videon titlemahto meinaa, mutta ajattelin siihen liittyen nyt teille selostaa vähän asiaa, mitä se meinaa ja mikä asia on kyseessä. Täältä tullaan. Mikä on siinä? Tämmönen pikkunen haueli perheen lisäys meille tuli. Hän on tosiaan 12-viikkonen. Kato sinne vähän. Kato. Mitä? Kato tänne. Arvo. Hän on tosiaan 12-viikkonen. Hän on rodultaan kultainen noutaja. Joo. Hän saa... Haukottelet sä? Hän saa keskiviikkona ekaan rokotuksensa. Mun mielestä. Tai ainakin 12-viikkoisen rokotuksen. Hän on silloin 12 viikkoa. Mä en tiedä mitenpä mun pitäisi olla, että sä näyt parhaiten, kun sä et pysy nyt oikein hyvässä roolissa. Sä oot tälleen vähän piilossa. Kato tonne. Kato. Arvo. Voisin laittaa tähän taustallekin pyörii jotain pätkää. Että mitä tässä... Haukottelee taas. Pysyt siinä vaan. Niin millaiselta hän näytti kun hän tuli tänne, ei hän vielä ole kasvanut, mutta hänestä tulee ihan kookas. Hän on poika. Ja hänestä tulee ihan kookas uros koira kyllä, että ei siinä. Kato, mikä siinä on? Mikä on siinä? ja mä oon oikeastaan aina halunnut koiran. Että se oli tosi pitkä prosessi loppujen lopuksi, että me saatiin tää tänne. Tää pikku armas meille. Hän on ihan, ei oo sekarotuinen, hän on puhdas kultainen noutaja. Minne sä menet? Pysy nyt siinä hetki. Pysy siinä hetki. Niin, on monta vuotta halunnut oikeastaan koiran jo. Ja vihdoin viimein saatiin se aikaiseksi. Ja hän nyt tuli tänne meille. Hän on ehkä 4 päivää ollut meillä tosiaan tällä hetkellä, ettei kauaa vielä. Ja sillattis. Mä en tiedä mitä kaikkea te haluaisitte tietää tai selitellä, mutta tuutte varmaan jossain vaiheessa näkemään häntäkin mun videoiden taustalla jatkossa nykyään jollain tavalla. Ja voisin ottaa tän vähän ylemmäs. Mä en nyt saattaisi hirveästi mitään aihetta, niin mitä mä selittäisin, mutta te voitte vaikka en mä tiedä saatteko te, jos teillä on jotain kysymyksiä vaikka, niin esittäkää kysymyksiä tämän videon kommentteihin, niin me vastaillaan sit Armaksen kanssa, eikö niin? Vastaillaanko? Joo, kyllä. Mutta ajattelin tämmöstä ilmoitusta nyt teillekin päin, että näyttää, että tämmönen on saapunut meille uutena perheen lisäyksenä, ellei mitään muuta. Ja mä oon ehdottomasti koira-ihminen. Mä oon aina tykännyt koirista. Enemmän kuin kissoista. Ei kissoissakaan mitään vikaa ole, mutta koirat on enemmän se mun juttu ollut aina. Että niin, vai mitä Armas? Hän ei nyt ihan taju missä hän on. Hän katsoo varmaan itseään tästä alempaa, kun siinä on mun näyttö, jos näkyy tää kuva. Mutta niin. Ajattelin vaan tälleen ilmoittaa teille nyt tästä, että tämmönen pikku hauveli tänne on ilmaantunut. Ja jossain vaiheessa tulee näkee videon taustalla tai jotain. Voi olla. Hän ei oo kyllä kova haukkumaan. Hän on silleen aika hiljainen. Muuta kuin silloin hän haukkuu, kun haluaa ruokaa. Eikö niin? Semmonen päivittelyvideo oikeastaan tää oli. Että jos tykkäätte videosta tai ihan näin jos tykkäätte hänestä, miltä hän näyttää, tämmönen pikku hauveli, niin jättäkää ihmeessä tykkäys ja kommentoikaa jotain kysymyksiä, jos teille tulee. Ja tilatkaa ihmeessä kanavaa, jos oikein paljon tykkästä, mutta me lähdetään tästä sun kanssa takaisin tonne sun pedille, eikö niin? Menekö? Syömään vai nukkumaan? Mennään. Tule. Pääset pois tästä niin. Helpottaa. Tule tänne. Armas. Tule. Armas. Sä jäät tänne alle vähän kuule. Mun pitää olla tälleen, että sut näkyy. Kato vähän. Kato niin. Siellä oot sä. Odota siinä hetki.
Pysy siinä. Siinä ui, sä tiput siitä. Älä mene. Alas. Siinä. Wow! Hei, ei tolleen saa tehdä. Tule nyt. Ota uudelleen. Saat sä hypätä tolleen alas.